3, 2, 1. Aja. 200. Keskeltä yli 120. Keskeltä yli. Heti oikein 6, 70. Lyhyt oikein 4, sumppu, heti vasen 4, kirraa ja lyhyt oikein 3, 150. Keskeltä yli ja oikein 5. Heti vasen 5. Ja oikein 3, älä. Ja vasen 4, kirraa 100. Vasen 4, lyhyt 100. Vasen 4. Ja oikein 4, 60. Huomio, vasen 6, yli 60. Vasen 1, 70. Lyhyt oikein 3, yli. Ja oikein 3, älä, 50. Oikein 5. Ja vasen täys, heti oikein 6, yli, älä, heti vasen 6, 70. Oikein 4. Ja vasen 6, pitkä, kirraa 50. Vasen 6, pitkä, kirraa 4. Huomio 100. Vasen 1, puoli pitkä, pyöreä 50. Oikein 4. Yli ja. Hae oikein 1, puoli pitkä, pidä ja vasen 3, 50. Vasen 3, kirraa. Keskeltä yli 100. Huomio. Oikein 1, yli 80. Vasen 5, yli. Ja oikein 6, 60. Lyhyt, oikein 3, älä. Ja vasen 5, pitkä. Huomio 50. Keskeltä yli, heti oikein 3, älä. Ja vasen 4. Heti keskeltä yli 50. Oikein 4, älä, pidä. Ja vasen 3, 50. Oikein 4, yli 80. Vasen 3, pitkä, kirraa, sumppu. Ja oikein 1, kirraa, yli 250. Keskeltä yli 140. Keskeltä yli 80. Huomio oikein täys, yli. Ja vasen 2, sumppu, heti oikein 2, ja lyhyt oikein 3. Ja vasen täys, yli 140. Oikein 3, varos sisällä, 70. Lyhyt, vasen 3, älä, yli, sumppu, 70. Vasen 2. Ja oikein 4, pitkä, 120. Keskeltä yli. Ja vasen täys. Heti oikein 6. Ja lyhyt vasen 3, sumppu, heti oikein 4, pitkä. Ja vasen 4, älä. Pikku nyppy, ja oikein 2, kirraa, sumppu, ja vasen 4, ja vasen 4, pitkä, kirraa, 60. Vasen 5, yli, ja lyhyt oikein 3, sumppu, ja oikein 5, ja vasen 3, ja vasen täys, heti oikein 6, yli, heti vasen 6, 80. Oikein 5, kirraa, pitkä, sumppu, älä. Maali.